aloitat sä? Siivooja. Ravintolatyöntekijä. Terämies. Siivoushommissa semmoisella vanhuspariskunnalla. Varastolla kerää tavaraa. Pikaruokapuolella ja kaupassa myös. Itse asiassa samassa kaupassa hänen kanssaan. Mä oon ollut kaupan kassaa, huvipuiston lipun myyjää. Nyt mä valmistuin seksuaalineuvojaksi. Joo, no mä pelkäsin puhelimessa puhumista, eli mulla oli aika kova paikka soittaa se mun eka puhelu. Mut sit kun mä tajusin, että tää ei oo sellaista tuputtamista, että mä en myy mitään valheellisesti ja ihmiset oikeasti kiinnostuneita tästä tuotteesta, niin se helpottaa tosi paljon. Joo, tosiaan tää meidän Anton, niin se ilmoitti, että tänne tarvii työntekijöitä ja sit mä kuulin, että täällä on hyvä tiimihenki. No mut yllätti ehkä eniten se, että kun on kuitenkin puhelintyöstä kyse, niin asiakkaat on kyllä tosi kohteliaita, kun ollaan turva-asioissa yhteydessä. Niin jos niitä ei kiinnosta, niin ne kyllä kohteliaasti sanoo, että ei kiinnosta, että ei tule mitään haistattelua sieltä. Mielestäni tärkeintä myynnissä on se, että on sellainen tuote ja palvelu, minkä takana voi itse seistä. Ja Verisure on tosiaankin sellainen, että koskaan ei tule itselle sellainen olo, että myisi jotain sellaista, mihin ei itse usko. Täällä työskentelyssä parasta ehdottomasti tiimi. Vaikka olisi kuin ikävä päivä, niin se helpottaa aina, että on tosi ymmärtäväisiä ihmisiä siinä ympärillä ja hyvä tunnelma, huono huumori. Me vietetään tiimin kanssa tosi paljon aikaa myös vapaalla. Käytiin esimerkiksi kerran Tallinnassa, sitten ollaan käyty keikalla ja pelataan Pokemon Go:ta. Jos tulee vaikka virhe, niin sitten tämä Jenna, meidän lähiesimies, osaa aina kertoa, että mikä meni väärin ja miten siitä päästään yli. Se on niin kuin semmoinen tuki. Ei tunne, että on yksin. Meidän tiimi on ihan 5/5. Työntekijöistä aidosti pidetään huolta. Työsuhteen eduthan on tosi hyvät, kun kuuluu tuo lounasetu ja työmatkaseteli, sporttipassi. Eikä palkassakaan kyllä ole yhtään valittamista. Täällä on saanut parasta palkkaa, mitä on koskaan mistään saanut. Me työskennellään oikeasti tiiminä. Meillä on palkkaus, joka hyödyttää koko tiimiä. Tsempataan toisia, kun tahdotaan, että kaikki menestyy, koska sitten myös itse menestyy.